Hei, hei! Se on Tikkasen poika ja pahvila on täällä. Ja nyt olemme matkalla Jyväskylään. Iso juttu tulos. Ja nyt aiomme pysähtyä tuossa lähteellä. Siellä! Lähde! Nyt maistetaan, miltä maistuu vesi! Tää maistuu vedellä! Härkka ehti eteen. No se meni kyllä ihan lujaa toi rekka. Vai näyttääkö se vaan? No se näyttää. Moikka vaan kaikille, se on Tiksutube täällä ja tänään me tehdään uutta videoa ja mä nytten täällä näin vit Kaapo Tikkanen ja joo, vlogia. Tulee hyvä vlogi. Äänieristeet testi. Kaikkihan kaikki parhaat laulajat, niin nehän rekordassakin studiolla, ne kaikki biisit, niin meilläkin. Meidän nyt oma tekoinen studio tässä näin. Tää penkki muuten saattaa auttaa tässä, tai sitten, niin jos sen tekis niinku jos sen tekis niinku näin, laittais tästä näin, näin, ja näin. Mitä ihmeellä tänne toimii, miten tänne, se pitäis olla jotenkin näin. Siis me ei vaan tarvita mitään äänieristettä, mä muokkaan sen äänen sille. Niin joo. Autotuneet ja kaikki päälle, ne sit toimii. Mitkä ämpeet? No on vaikeet. Joo, ja siitä sitten lähdettiin keskustaan päin. Oi. Kattokaa, tässä näemme DC-Jonnen, joka on ajamassa jossakin ihmepaikassa. Kukaan ei tiedä tätä paikkaa. Roskiksia! Uhuhu. Ollaan siis menossa harakoita kuvaamaan. Milloin sä muuten julkaisit tämän videon, ettei nyt vaan spoilata sitä mitään. Ui jumala, että on pelottava silta. Oi! Olisiko tolla päässy? Oltais tolla jos päässy. Varmaan tulee puoshuppari. Mitä hän säätää? Ei just silloin, kun meidän kuvataan videoon, niin sitten just menee huppari tämmöiseksi. Nonni. Olemme jo hetken kuvannut videosta ja en tiedä mitä sitten. Kai me mennään kuvaamaan jotain vielä. Tehdään siis harakan kuvausvideota. En tiedä onko jo ulkona sitten kun tää tulee, mutta... Ei ketään kiinnosta. Saimme kuvattua kaiken paitsi sen, mitä me ei kuvattu. Oi, nyt kyllä on. Nyt on. Ai niin, tässä loppuu akkuna. Hei puli hei, akku loppu. Gang. Voima, Mari, paljon voima. Voima. Mistä tää täpisi soima? Soima. Naburi, kusti ja harja. Harja. Eikä vaan syö vaan marja. Harja. Tää on ihan huippujuttu kohta, jokaiselle teillekin tuttu. Yksi laatikko marjoja, hinta 4,55.